jos tää nyt näin vaikeeta on, voinhan mä mennä syömään jonnekin muualle. Ei sun olisi tarvinnut mennä sinne vierashuoneen sohvalle nukkumaan. Olisinhan mä yhtä hyvin voinut No mennä... miksi sä ylipäätänsä tulit tänne? Olisit mennyt sen Marttinan mukaan. Ihmemies MacGyverin tapaamme tänä iltana jaksossa Leskentekijä. Nämä murheelliset tapahtumat masentavat MacGyverin ja masennus poistuu vasta kun hän joutuu taistelemaan oman ja työtoverinsa hengen puolesta. Maista nyt makeita korkipastilleja. 16 erilaista autorasiaa. Kerää koko sarja. Korkipastilleja. On taas aika tehdä miljoona keikka. Lototaan ja kohta pamahtaa. Viikon jättipotti 5 miljoonaa. Onneksi on R-kioski. Vielä ehdit. Kun sataa, paras valinta on Uniroyal saderengas. Nämä pojat tulevat toimeen tytön kuin tytön kanssa, kunhan vaan ovat oikeaa kokoa. Ted Danson, Steve Guttenberg, Tom Selleck, 3 miestä ja baby. Hyvän tuulinen komedia, jota koko maailma rakastaa. Hi there, Janky lovers. We're here to tell you all about the big, big taste of Yankee. It's a choo-choo gum and a big, big fun. It's a big, big taste of Yankee. I mean to tell you, it's bigger, it's tastier, it's the Maxi Janky with big, big bubbles. It can take you up, up and away. The big, big taste is here to stay. Let me tell you, Mom, it's a wonder gum. It's the big, big taste of Yankee. The big, big taste of Yankee. Now remember, pure Janky, every chance you get. Yee-haw! Betting it, boarding it, getting it, betting it, moving it, feeling it, betting it, so spotting it, betting it, boarding it. Hae kuvasta kauppiaaltasi. Kesällä. Loma. Lähdetään yhdessä uusille, hauskoille lomateille valkoisilla laivoilla Ruotsiin. Valkoisella Finjetillä Keski-Eurooppaan. Uusi Smash! Smash! 24 hittiä! Uusi tupla! Smash! Mitä ruokataidetta K-kaupan aineksista. Mutta kuinka se on tehty? Rakkaudesta ruokaan ja mielikuvituksen siivin, kuten hyvä ruoanlaittaja tekee. Possu kiedotaan mausteiden mystiikkaan. Viivähdys ja viipalointi. Tässä juuresten juhlasointu. Kastike on mestarin taidonnäyte. Entä juhlaruoka K-kaupan kalasta? Smetanakala tutusta Kirjolahdesta. Kylki kylissä. Peittona purjoa. Sienien silppua. Kermainen kerros. Söisitkö jo silmin? Näin se käy mestarilta. Niin myös sinulta. K-kaupan ohjein. Erikoistarjous K-kaupassa. Pippurinen possupaisti ala Atria. Oolavin rapeat ranskan perunat 6,95 ja kakkuun Diva persikka 3,95. Pääsiäisjuhlaan K-kaupasta.